Eräänä päivänä huomasin, että tietokoneen ruudulta ei pikkuteksti enää näkynyt ilman, että tunkin nenänsä lähemmäs ruutua. Kännykän tekstistä nyt puhumattakaan. Ei auttanut muu kuin lähteä ostoksille. Hyvää päivää. Päivää. Silmälasiasia. Juu. Vähän on toi lähinäkö nyt tökkimään, että ilmeisestikin taitaisi olla nyt se ikänäkö paikallaan. Että pitää aikuisnäkö nykypäivänä. Noin. Miten sä oot tän kanssa nähnyt? No siis kyllä mä näen niinku Valmis. Siis joo. Niinku tolla. Joo. Niinku samalla. Noin. Itse asiassa mä luulen, että meidän kannattaa melkein jättää toi valo nyt päälle, kun jos pitää mennä vähän pikkusen taaksepäin. Moniteholinsseja on paljon erilaatuisia. Löytyy eri valmistajilta hyvin paljon. Tässä taitaa, jos olisi esimerkiksi hojalinssejä, niin löytyy tällä hetkellä 5 eri linssiä. Ja monitehossa, kun voimakkuus muuttuu ylhäältä alaspäin portaattomana, niin aiheutuu tosiaan vääristymiä. Etkä näissä kuvissa on nyt kuvattu nämä katkoviivoja. Joo. Ja mitä parempaan linssiin mennään, sitä vähemmän siellä on linsseissä vääristymiä, sitä leveämpi on aina tämä lukualue, eli millä sitten katsotaan todellisuudessa se lähelle ja lukeminen. Ja nyt kun monitehos on kauko- ja lähiarvo, niin siellä on myöskin ne kaikki välivoimakkuudet. Eli tarkoittaa sitä, että jos ajatellaan tätä esimerkiksi, missä on nyt vähän enemmän vääristymiä, niin kaukonäkö on tuolla, lähinäkö on alhaalla ja tietokonenäkö onkin nyt sitten tässä kaikkein kapeimmalla kohdalla. Eli tällä pystytään vaikuttaa siihen, minkälaiseen käyttöön kenellekin linssiä suunnitellaan. Ihan perus yleiskäyttöön tämmöinenkin linssi toimii, mutta jos halutaankin vähän enemmän sitä käyttää tietokonetta tai käytetään tietokonetta päivittäin, niin kannattaa mennä pikkusen parempilaatuisen linssiin ja saadaan enemmän tätä leveyttä. Sitä kautta se tietokoneen ruudun käyttäminen on helppo. Joo, ei tässä ole varmaan muuta. Joo. Sä tarvitset varmaan kehyksetkin. Joo. Jokin näköistä. Onko toivomuksia? Laatikoissa löytyy noin 500-600 kappale lisää. Ahaa, kaikki täällä. Kyllä, kaikki laatikot on täynnä eri malleja. Ettei se menisi ihan sekaisin, näissä on vielä joku logiikka, että täältä löytyy naisten muovia, naisten metallia, miesten metallia ja miesten muovia. Juu, just. Eli voimakkaampaa, niin joko semmoista vähän paksumpi reunasta metallia, eli tarkoittaa tyyliin tämän näköistä. Joo. Tai toinen vaihtoehto, että otetaan muovia. Ja muoviahan löytyy sitten erilaisia. Joo. Ei mitään geimallia, kiitos. No niin, just no, siinä on heti väri. Onko se sama kehys vai? Kyllä, eri kehys pikkusen, mutta vähän sama tyyli. Joo. Selkeästi Jorma Uotisen voimakkaampi linja ja sitten on vähän ehkä Jorma Uotisen menevä valkoinen. No hyvä, en rupea tanssimaan valehtia. Noin, ja katos mua tuohon auki olevaan silmään. Pistetään sinne merkit. Ja pistä vaan päähän. Kiihellä vaikka miten, ja käännä se tonne päin. Noin. Ja sit nostat leukaa aika reilusti ja sit lasket ja oot sillä tavalla vähän niinku normaalisti. Niin. Näin. Ja mä mittaan tuosta etäisyyden tuosta silmän pinnasta linssin takapintaan. Ja se on niin paljon kuin 13. Vien sitä kalteuteli suoraan eteenpäin ja leuka mahdollisimman normaali. Leuka on ylpeä eikä venäjäkä. Sitten soitetaan sun voimakkuustiedot. Kerrotaan mihin ollaan haluttu mitata se sun lähivoimakkuus. Nyt me ollaan haluttu se 40 senttiä. Ja
se voimakkuus on mitattu tuolla foropterilla, eli se on mitattu tuommoisen laitteella. Eli sitä ei ole mitattu millään koelinsseillä, vaan se on mitattu ihan tuolla laitteella. Sitten syötetään tänne sun silmien välinen etäisyys toisistaan 63 milliä. Ja se 32 milliä. Kun Henkka oli tallentanut kehyksen fyysiset mitat verrattuna minun jaloihin piirteisiini, käytiin tietokoneella tekemään omaa näköprofiiliani. Erilaisia ominaisuuksia painottaen saatiin selville, miten juuri minun moniteholinssini pitää toimia, jotta se arkikäytössä käy juuri minun silmilleni. Sitten tosta saat katsoa, että tuntuu lukeminen. Tarvitsetko laulaa? Joo, kato siitä jos oppii nuotin, niin siitä saadaan lisäalennuksia. Kyllä jo sahan koneistosta puuttuu muuten ne laitteet. Nyt sä huomaat, kun pidät pää ihan paikallaan, niin kun vie se tänne, niin se on huonoa. Kyllä. Ja mitä alemmas menee sen paremmin. Niin, that's the idea. Joo. Ja sama juttu nyt, kun se on tässä ihan hyvää, tänne kun vie, niin se menee huonoksi. Joo. Eli se on keskellä hyvää. Ja sitten on Bradan kehyksille on oma Bradan kotelo, mistä löytyy myös puhdistusliina, kehysten aitoustodistus ja kotelo. Tää oli vähän niinku TV-shopissa. Kyllä. Tämäkin vielä. Vielä sitten.